Mä sain ton ensimmäisen Kuusakoski-videon jälkeen ehkä jopa vähän sellaista ilkeämielistä palautetta, että miten sinne sähköautojen kierrätys nyt sitten hoidetaan. No itse asiassa samalla reissullahan me se kuvattiin, mutta mä oon vähän panttaillut tätä videoa, koska tää ei ole mun mielestä kovin mielenkiintoinen, koska tässä on yksi aika iso ongelma. Mennään katsoa, mikä se on. Beni latausasema osaa kuormanhallinnan ja aurinkopaneelit. Katso lisää scanoffice.fi. Huolehittaa yhdessä vakuutusturva sille mallille, että voitte nukkua yönne rauhassa ja että laskunmaksupäivänä ei hirvitä. Mene sivulle pohjantahti.fi kautta Keski-Suomi. Parempaa sähköä, kyllä. Se, jossa on Nesteen laatu. Neste My. Uusiutuva lataus. No nyt varmaan sitten se seuraava kysymys tai viimeisimpiä kysymyksiä, että mitäs sitten ne sähköauton akut, niin miten ne sitten kierrätetään? No siihen me ollaan kovasti tässä valmistauduttu ja nyt me ollaan tässä meidän sähköautojen esikäsittelypisteessä, eli hybridiautot, sähköautot. Tässä me ollaan investoitu tähän täysin uusi tämmöinen niin kuin sähkökäyttöisten voimalähteiden kierrätykseen. Ja tässä meillä on akkukennoja lähössä asiakkaalle ja tuolla taustalla on näitä turvakontteja sitten kuja akkuja varten ja kohta katsotaan vähän tuonne sisälle, miltä siellä. Eli onko nämä niin kuin ehjiä kennoja tai moduuleita? Ne on ehjiä kennoja. Joo, eli ne kierrätetään niin kuin kokonaisina, että niitä ei pureta sitten tai jauheta. No, me puraamme kennotasolle ja sitten lähetämme eteenpäin. Okei. No minkä verran näitä nyt sitten tulee, näitä sähköautoja tai hybridejä? Tällä hetkellä vielä hyvin vähän, että tämä on tämmöistä aikaista valmistautumista tähän. Että me ajatellaan, että meillä tosiaan oli se 20 vuotta se autojen keskimääräinen ikä ja nyt me aletaan olla siinä, että nämä sähköautot on alkanut yleistyä tässä kymmenisen vuotta sitten, niin saadaan vielä semmoinen 7-10 vuotta odottaa, että niitä alkaisi tulla siinä määrin, että se alkaa olla tämmöistä niin kuin merkittävää ja siinä olisi teollista logiikkaa siinä sähköautojen kierrättämisessä. Mutta kaikki, mitkä tulee, niin kierrätetään jo nyt ja valmistaudutaan siihen aaltoon sitten. Eli nyt on vaan niitä kolaroituja tai muuten yllättäen vaurioituneet, että ne ei vielä luonnollisen poistuman kautta ole lähtenyt. Suurimmaksi osaksi näin, että tietysti meillä on sitten tämmöisiä priuksia, jotka alkaa olla siinä 20 Joo. vuotta, mutta että sanotaanko nämä modernit sähköautot, niin niitä ei vielä luonnollisesti niin. tule. No tuleeko sitten niinku sellaisia, jos nyt jollain valmistajalla on joku takuukorjaus tai takuuvaihto, niin tuleeko niitä akkuja teille vai meneekö ne sitten valmistajien kannalta? No yleensä kun on korjaamo tai tämmöinen vakuutuksen kautta vaikka tuleva, niin se menee ensin kyllä niin kuin sitten merkkiliikkeen ja korjaamon kautta, että meille tulee yleensä kierrätykseen. Joo. No onko näistä jotain määriä? Paljon näitä nyt tulee? 10 vai 100 vai 1000 vuodessa? No satoja vuodessa. Mutta se ei ole vielä oikein bisnestä. No jos prosentti on se 500, niin ei olla vielä edes prosentissa, ja hyvä jos puolessa prosentissa, niin. Että ei ole vielä. Joo, voidaan käydä vilkaisen tuossa vähän, miltä se näyttää, se turvallinen akkujen käsittely. No niin, mennään katsomaan. No nyt me ollaan sitten täällä, mikäs tää nyt on, akun purkupaikka vai? Joo. Kyllä, eli esikäsittelypiste näille hybridi- ja sähköautolle, ja tässä meillä on pöytä. Tuolla on joku kaavio. No siellä on kaavio, joo, siitä voi vähän katsoa. Eli tällä lailla mennään, että ensimmäisenä vaiheena tietysti sähköautosta pitää saada jännite pois. Sen jälkeen tullaan tähän ja irrotetaan tämä akku ja sitten katsotaan vähän, minkälainen se akun kunto on, ja sen jälkeen sitten puretaan se, niin kuin äsken tuossa nähtiin, niin kennotasolle ja sitten se lähtee siitä joko uudelleen käyttöön kierrätykseen tai ihan raaka-aineena jatkojalostukseen. Tässä on pöytä ja tämä on nimenomaan tähän akkupuoleen suunniteltu. Eli jos sitten lähtee sitä syttymään ja kemiallinen reaktio käyntiin, niin pystytään vapauttamaan tänne nesteeseen se. Ja samoin sitten kun sitä purkua tehdään, niin meillä on sitten myös tuossa niin kuin valmiina turvakontti koko autolle, että me saadaan se tarvittaessa sinne. Ja sähköautoissa muutenkin tämä kierrätysstandardi kehittyy vielä, että tämmöistä syttymävarresta autoa ei tietysti saa jättää vahtimatta, että on se sitten elektronista tai muuta. Mutta meidän tavoite on ollut, että me saadaan samalla lailla sähköakut niin turvallisesti ja tehokkaasti kierrätettyä ja ollaan täysin valmiita jo nyt siihen. Mitä tässä pöydällä tehdään? Siis avataan se akku? Joo, tämä on niinku ajatuksena, että akku otetaan tähän pöydälle ja se avataan.
puretaan niin kuin kennotasolle, mutta ei siitä eteenpäin tässä. Okay. Eli tässä nämä pääfunktiot, että tehdään se jännitteen poisto, purku ja sitten kennotasolle uudelleenkäyttöä varten tai materiaalinen kierrätystä. Ja tästä ne laitetaan noihin sinisiin kontteihin, mitä oli pihalla. Joo, kyllä. Ja koko tämä halli on, vaikka se ei päälle päin näytä siltä, mutta tehty niin kuin jännite turvalliseksi ja samoin kaasun poistot ja automaattiset sammutukset on. Ja etävalvonta on myös rakennettu siten, että tämä varmasti hoituu turvallisesti. Miten se tehdään jännitteettömäksi? Puratteko te ne johonkin talteen ne sähköt? Se pyritään tekemään sillä lailla, että oli se akku iso tai pieni, niin se puretaan se jännite siihen ns. Niin kuin lähtöperustasoon, että se on niin kuin jännitteetön ja turvallinen. Ja aina kun täällä työskennellään, niin tietysti on ne niin kuin jännitesuojavarusteet yllä. Tämähän sitten, kun täällä ollaan varusteet päällä, niin ei se sitten enää näytä niin helpolta, että kaikki on niin kuin suunniteltu sillä lailla, että ei niin kuin työturvallisuus vaarannu. Eli sillä vedetään sitten, jos joku jää. No kiinni. Tässä nyt on vain yksi esimerkki, mutta että kaikki työvälineet ja varusteet on suunniteltu siten, että ei tule sitä riskiä sitten niin kuin työntekijöille siitä sähköaltistuksesta tai sähköiskusta. Eli pyritään kaikki käsittelemään näin. Siellä on vähän jotain johtoja saatu. Sitten meillä on ihan 24/7 monitoroitu lämpökamerovalvonta täällä koko tehdasalueella. Niitä me pystytään nyt sitten havaitessa, että on häiriökäyttäytymistä näissä laitteissa, niin pystymme sitten reagoimaan tilanteen mukaisesti. Ja sitten meillä on koulutettu henkilöstö, jotka kykenee talon paloautolla toimimaan, tai sitten heillä on vesiastioita jo valmiina täällä, mitä voidaan hyödyntää, kun otetaan moduulit, että nyt tekee. Joo. Ja saadaan jäähdytys aikaiseksi. Ja litius on nyt kyllä tuonne. Joo. No täällä on sitten jotain. No joo, siinä löytyy moduulit, mitä on purettu nyt Mitsubishi Outlanderista. Ja siellä sensorikin istuu vieressä. Sattukin sopivasti justiin se akku kautta moduulilaatikko tähän. Eli nämä ei ole sinällään niin kuin viallisia välttämättä nämä moduulit, auto on vaan purettu. Joo, akku on purettu ja se on nyt tälle moduulitasolle viety. Ja mehän mittauksia tietysti voidaan moduuleillekin tehdä täällä tarvittaessa ja tehdäänkin tietysti aina lähtökohtaisesti, kun puretaan ympyrän käsitellään. Tehdään mittauksia myöskin ja todennetaan ja sitten visuaalista valvontaa, lämpökameravalvontaa tehdään. Jos on niin mennyt moduulirikki, niin purattisitko sitten sen johonkin kennolle? No se vähän riippuu tilanteesta, että se on tapauskohtaisesti sanotaan niin. No, mahdollisuudet on siinä. Joo. Nyt me ollaan katsottu sitten tämä akkukierrätys. Tässä ei hirveästi ollut nähtävää oikeastaan. Että just näin, joo. Ei vielä ole kovin paljon materiaalia. Niin. Et meidän täytyy sit varmaan odottaa se 7 vuotta ja tulla sitten uudestaan. Tai sitten kun toi mun bussi parinkymmenen vuoden päästä, tai toivottavasti vähän aikaisemmin tulisi jo tänne. Niin kyllä, sovitaan näin. Sovitaan näin, että tullaan bussin kanssa. Kuusakoski on 110-vuotias yhtiö, että eiköhän me olla 7 vuoden päästä täällä edelleen. Niin. Joo. Alright, kiitos paljon. Jan. Kiitos tosi paljon. Käykäähän tilaamassa kanava ja kommentoikaa, että miltä akkukierrätys näyttää. Ja palataan seuraavaan sähköautovideoon. Bye-bye.